metsästä kuului kauheita jytinää, ihan niin kuin siellä olisi ollut karhu. Ja sellaisia kuljeskelee näillä nurkilla tälläkin hetkellä. No tuun sun mukaan, kun sua kerran pelottaa. Hei! Onpas paikat jäykkänä. Mitäs poikia te oikeastaan olette? Me ollaan hevisauruksia. Come to daddy! He hernekeittoa! Mennään! Kuule, mulla oli sulle bisnesehdotus. Me niitä kaikkia tarvitaan, voidaan yksipanna lihot saman tien. Ne pitää vapauttaa. Iskä, mä rakastan sua. Nyt mä kyllä näytän sille Maksimille. Suuri juuranoin, pallo salamalla ratsastaa!